Tunnelmia adventtivesperistä. Lammin kirkkokuoro oli laulamassa adventtivesperiä muiden kuorojen ohella Hämeenlinnan kirkossa sunnuntai 27. marraskuuta 2022. Ensimmäisen adventtisunnuntain alkuillassa Lammin seurakunnan kirkkokuoro matkasi Hämeenlinnaan osallistuakseen Armas Maasalon adventtivesperin esitykseen. Kantakaupungissa oli myös kirkkokuoro Hauholta, Tavastikakuoro ja Vanajaveden nuorisokuoro. Liturgina oli pastori Heikki Toivio, uruissa kanttori Heikki Seppänen ja kuoron johtajana kanttori Sonja Seppänen. Esitystä oli harjoiteltu pari viikkoa aikaisemmin ja jo silloin sai vaikutelman, että onnistuttaisiin. Jos oli urkuparvi täynnä laulajia, sitä oli myös kirkkosali. Tuntui mukavalta olla mukana. Suuressa kuorossa laulaminen luo tiivistä yhteishenkeä ja eräänlaista sielun iloa. Varsinkin Hoosianna kaikui erityisen komeasti ja sai kohokohtansa. Muukin musiikki adventtivesperissä oli kaunista ja yleisökin lauloi virsiä. Onnistuminen on usein kiinni johtajasta ja niin nytkin Sonja Seppänen loihti meidät laulamaan harjoituksista lähtien. Myös liturgia urkuri saavat kiitettävän numeron, josta voi päätellä, että onnistuimme. Useiden päivien jälkeen sävelet soivat vielä mielessämmekin. Jälkeenpäin kuulin konserttiin osallistuneilta kantakaupunkilaisilta, että tapahtuma oli ollut hyvä. Kehuivat suurkuoroa. Me lammilaiset toivoisimme, että kyseessä oleva adventtivesper esitettäisiin myös kotikirkossamme Lammilla. Sen toki voi esittää muulloinkin kuin ensimmäisenä adventtisunnuntaina. Kiitoksemme ja hyvän joulun toivotukset Heikki Toiviolle, Heikki Seppäselle, Sonja Seppäselle sekä jokaiselle mukana olleelle kuorolaiselle. Asta Granatta Paila. Lammin kirkkokuorosta.